sanottiin, että ihmisellä on nämä kaikki olemassa, mutta joku voi olla enemmän vallalla. Ja minähän olen aika läheisriippuvainen. No näitä kun katsoo näitä narsistijuttuja, niin narsistihan etsii aina seuraansa semmoisen empaattisen yksilön. Se on jännä, kun mun siskokin ihmetteli, että se tarkoitti mua, että mä olin aina semmoinen pienen, että minä ite ja itepäinen ja tämmöinen kukaan ei määräile ja että mitenkä mä voin olla tommonen, että sitten menee toisen pillin mukaan ihan totaalisesti. Aika kummallista. En tiedä, miten se on mahdollista. Joo, mutta kesällä kokeilin Moi. Joo, kesällä mä kokeilin sitä, kun kaikki äiti ja siskot ja kaikki sanoo, että elää ota siihen yhteyttä, eläkä laita viestiä, eläkä soita, että annat sen nyt ottaa yhteyttä tänne päin. No, siinä odoteltiin sitten pari kuukautta. Ja sitten minä menin sinne. Mä en jaksanut odotella kauempaa. Eikä me periaatteessa puhuttu siitä. Siis minähän menin sinne, että mä nostan kissan pöydälle. Että nyt ollaan odoteltu jo ihan riittävästi. Niin. Joo, ja tää edellinen kerta oli semmonen, että miten mä nyt sanoisin? Mä olin lähdössä sinne ja mä sanoin, että mä tuun kohta. Mutta sitten minä kävin pubissa, ajattelin, että käyn siinä yhdellä, siinä matkalla. No, perinteiset tapahtui, join kaksi kaljaa. Sittenkin olisi vielä voinut ajaa niin kuin muutaman tunnin päästä. Mutta sittenpä se alkoi maistumaan niin hyvälle, että mutta siinä vaiheessa mä laitoin kyllä viestin. Että laitoin viestin. Että olen täällä, sehän olisi voinut sanoa, että se tulee hakemaan tai jotakin muuta vastaavaa. Tai sanoisi jotain. Ei mitään vastausta. No. Joo. Näin voi käydä. En ole varmaan ensimmäinen ihminen, jolle niin on käynyt, että kalja maistuukin liian hyvälle ja sitä paitsi siinä on se juttu, että kun ei ole mennyt mihinkään nimenomaan siksi, ettei toinen vaan suutu, niin sitten kun kerrankin menee, niin sitten huomaankin, että ei vitsi, täällä on ihan kivaa jutella ihmisten kanssa ja bla bla. Mäkin olen hirveästi itsekseen kuitenkin. Niin. Niin joskus vaan on kiva nähdä ihmisiä ja jutella ja bla bla. Niin, no se juttu meni sitten sillä lailla ja soitin vielä yölläkin, että niinku vettä tuli kaatamalla ja sitten menin kaverin luo, nukui sohvalla. Joo, miespuolinen kaveri. Niin, se oli taas semmoinen asia, että niinku että olen äärimmäisen paha ihminen. Mutta tämäkin asia, niin kuin nytkin se sanoo, että joo, että hän päätti, että tämä juttu ei voi jatkua näin. Mutta mä en tiedä taas, mä yritin kysyä, että niin kuin, minkä asian pitää muuttua, että enkö mä saa mennä mihinkään. No ei, sä nyt taas käännät sen asian tuolla lailla. Okei, eli saan mennä, mutta jos mä laitan viestin, että olen täällä ja on hauskaa,
Mutta oikeasti se ei mennyt niinkään, vaan se oli sitä mieltä, niin, se, että sen pitäisi tulla ilmeisesti hakemaan. Että se tietää, että minä en ole jäämässä mihinkään yöksi tai bla bla. Tämä on aika sitovaa. Siis sillä lailla tuntuu kyllä, että niin kuin olisi pallo jalassa. Mitä et voi tehdä sellainen extempore, että hei, ja mä oon extempore-ihminen paljon enemmän kuin se. Just semmonen, niin kuin, enkä mäkään ole kovin paljon, jos vertaa mun äitiin ja siskoon, niin ne on semmosia, että jos ne nyt, että hei, tehdäänkö sitä, niin toinen innostuu, että joo, mennään heti. Mä oon vähän semmonen, että ei, mietitään nyt vähän aikaa, että tämä on semmoinen vähän hitaampi kuitenkin. Mutta niin kuin ilmeisesti siihen kyseiseen tyyppiin verrattuna, niin minäkin olen impulsiivinen. Impulsiivisempi kuin hän itse. Silloin se semmoinen ajatus, että niin kuin pitää olla... Tai no kyllä se voi itse olla impulsiivinen, mutta muut ei voi olla. Menee pasmat sekaisin. Joo. Niinpä niin. 3 vuotta ollaan tunnettu ja hengailtu. Omat asunnot on omat näin, mutta ollaan päivittäin soiteltu aamu, päivä, ilta. En ole varma, tarvitsisi kun mun soitella niin usein, mutta ja varsinkin kun ei sillä, kai se toinen varmistelee siis koko ajan. Kyllä mulle riittäisi varmaan vähempikin. Joo, tää ei tunnu nyt niin se, sillä lailla pahalta, koska mä ajattelin, että joo, mä jo ihmettelin, että mitä tuo tarkoitti. Niinpä. Niin. Se on jännä, mun tyttökin aina kysyy, että miten voi olla noin hetkut teini-ikäinen, että vaikka yli 60-vuotias ukko. Sillä ei ole lapsia. Mä sanoisin, että lapset kasvattaa sua suunnattomasti. Sä ajattelet vähän muittenkin napaa kuin omaas. Mä luulisin, että elämän kokemukset kasvattaa, mutta ei kaikkia. Ja se on jännä homma justiin, niin että luulisi... Mä en tiedä, mä oon varmaan jotenkin sillä lailla läheisriippuvainen, tunneriippuvainen, en tiedä mitä se sitten on. Vai onko se vaan niin helppo jäädä tommosen manipuloijan? Se on jännä, kun katsoo noita... Niinpä. Lasten takia ollut paljon tavallaan jumissa. Tai niin, no kyllähän sitä on pakosti
on koulut ja muut. Ja ei ole voinut kaikkia tehdä extemporea. Niin tavallaan ei haluaisi enää mitään semmoista. Vielä on nuorimmainen kotona, ja mutta alkaa olla jo aika jännä, että ollaan samanlaisia. Se on jännä juttu, kun sullakin on sama. Jaa. Niin. Siis onhan mulla ollut silleen omat harrastukset ja näin, että ei se nyt ole silleen, en ole antanut sen vaikuttaa kyllä kaikkeen, eikä se ole sanonut. Se tekee niin jännästi, että niin kuin tässäkin asiassa, niin se on jännä, kun se ottaa aina esille semmoiset, että kyllä hän on luullut, että muunkin arvot on vähän paremmat. Niin kuin, what? Mitkä arvot? Mikä arvo tässä on kyseessä, jos menee bändin kanssa viettämään iltaa? Syödään pizzaa ja juo viiniä ja soitellaan ja laulellaan ja oikein hauskaa on. Ja tosiaan meillä ei ole ollut semmoista, niin kuin toissa jouluna oli viimeksi, ennen joulun jälkeen, siinä joulun vaiheessa. Vai oliko silloinkaan, kun eikö se ollut sitten jo, kuinka kauan siitä okei on? Eikö se ollut koronat jo siinä vaiheessa? Niin, mitkä arvot tässä nyt sitten on kyseessä? Mitä arvoja mulla ei ole? Ystävien kanssa viettää aikaa. Kyllä se aika lailla on ollut koko ajan joo. Se on vähän niin kuin kiristänyt silmukkaa koko ajan. Silloin alussahan mä olin semmonen, että jos se käski mun häipyä, siis kyse on siitä, että asutaan tuolla landella. Ja just tälleen, että no silloinhan meillä tulee riitoja, jos me vähän juoa jotakin, niin silloinhan ne tulee esille. Mutta se saattoi tälleen niin kuin käskeä mun ottaa kamat ja häipyä. Siis oli kesä tai talvi. Ja oikeastihan se ei tarkoittanut sitä, mutta se vaan oli tälleen vähän niin kuin kuitenkin piti toista niin kuin no. En tiedä. Niin, joo. Mä en nyt enää muista, mistä niitä riitoja tuli. Saattoi tulla semmosesta, että kun minä on ollut aina semmonen, että jos on vähän jotakin juonut, niin sitten alkaa tanssijalka vipattamaan. Tekis mieli lähteä jonnekin. Ja se taas ei ole semmonen ollenkaan, se on semmonen kotona juopottelija, mitä minä en ole ikinä ymmärtänyt, että miksi juoda sitten, miksi pitäisi juoda. Mälsää. Mutta joo, siis sillä on ajatus se, että se juominen ei ole se paha asia siinä. Vaan se, että mennään tuonne baariin, niin se on paha asia. Ja
Ja mä en tiedä, että olisiko se, jos olisi selvinpäin baarissa, niin olisiko se sittenkin se baarissa oleminen se paha asia? Ilmeisesti ehkä ei. Jos siinä on vaan se, että siellä on muita ihmisiä ja siinä on se menettämisen mahdollisuus. Minä puhun koko 3 vuoden taipaleesta, mutta joo, tässä nyt ollaan taas tässä tilanteessa, että joo, ja silloin alussa muutaman kerran niin kuin minä sitten oikeasti lähdin, kun se heitti mut pihalle. Silloin minä otin sen vakavasti, että jos toinen kerran käskee häipymään ja lähtemään helvettiin, niin minä sitten lähdin. Sain kyydin, lähdin, menin baariin, ajattelin, että se oli nyt siinä. Ja näin. No, ei se sitten ollutkaan siinä. Mutta minä olen aina ollut. Joo, ei ole nykyisellään enää tarvinnut jalat vipattaa, kun ei ole saanut edes tanssia missään. Mutta, ja oikeasti mä en ole käynyt ei ole montaa kertaa viime vuonna, kun kävin missään. Varmaan ehkä pari kertaa. Ja siitähän tuli aina kriisi. Mikä heikompi aines? Se on vaikea ajatella edes, että minkälainen sitä oli niin kuin ennen tätä 3 vuotta. Joo, kyllä olen mä siinä vähän samaa mieltä, että kyllä pikkusen liikaa viihty baareissa, että ei siellä nyt mitään, saako sieltä niin paljon humalaisia ihmisiä. Mutta joskus sillä on kiva käymä. Aikaisemmin mä jo ennen näitä bändijuttuja, niin mä kävin aina laulamassa karaokea. Nykyään sitä ei ole hinkua karaokea laulamaan, kun on nuo bänditreenit kerran viikossa, kun pääsee laulamaan ja kotonakin lauleskelee. Ja ehkä tämä TikTok-tanssitkin on auttanut siihen, että ei niin tanssijalkakaan vipata samalla tavalla. Mutta se on jännä, niin kun, että se tuntuu, että se toinen, siis mä oon kuitenkin tämmönen aika iloinen ihminen, paitsi tämmöiset märät kelit tekee kyllä aika pimeät, tekee aika masentuneeksi itsensäkin, mutta silloin mä tarvin tulta ja musiikkia. Se piristää. Mutta minä olen varmaan kuitenkin meistä se semmonen, että no en tiedä. Sekin on vähän semmonen, se on toisinaan hyvin iloinen, toisinaan ihan masentuneen oloinen. Mutta joka tapauksessa niin
Joo. Joo, mä yritin miettiä, että mitä mä oikein saan tuolta suhteelta. Niin kun mä siis minkä takia mä ajattelin, että se on semmoinen niin kuin turvallinen suhde. Siis no sillä lailla, että se ei ole semmoinen, no nimenomaan se ei käy baareissa, se ei ole sillä lailla naisten perään, se on sillä lailla niin kuin on voinut luottaa siihen, paitsi silloin kun tulee jotakin tämmöistä kriisiä, niin sitten se kyllä heittää pellolle ja ei minkäänlaista yhteyttä. Sitten on ihan täys seinä vastassa. Että se on niin kuin hyvin mustavalkoinen. En tiedä. Niin. Mä just mietin, että onko mulla kaikki suhteet ollut tämmöisiä. Eli siis sehän tarkoittaa sitä, että mun pitää itsessäni korjata jotain. Niin kauan mä löydän samanlaisia ihmisiä, samanlaisia miehiä. Mutta mitä mun pitää itsessäni korjata? Semmoista jotakin itsevarmuutta ja mä en edes, no mitä on se häkkyys tai vauhti? Jos se tarkoittaa, että tarvinko mä muita, joo, no siitäkin voisi tietenkin vähän puhua, että Niinpä niin. Sitkeä mä oon ainakin. Hyvin sitkeä. Niin kuin edellisessäkin suhteessa. Se toimi samalla tavalla. Minä menin aina. Mutta se oli vähän toisella lailla. Että se toinen oli semmoinen. Krapulassa se oli aina semmoinen. Minä oon ihan paska ja minä oon ihan jätä mut. Minä olen ihan huono ihminen ja mutta periaatteessa sama asia. Tämä toinen ei vaan sano olevansa ihan huono ja paska. Se ajatteli, että minä olen. Mutta periaatteessa jo sama asia. Sama ajatus. Mun pitää niin kuin lohduttaa toista ja sanoa, että no et sinä ole huono. Ja niin kuin tässäkin tilanteessa niin mun pitäisi niin kuin mennä, että minä olen ollut kamala ihminen, en laittanut sinulle viestiä, bla bla. Mutta nyt mä en osaa ajatella, että olisin paha ihminen, koska se ei sanonut, että laita mulle viesti, soita mulle, vaan se sanoo, että hän ei soita mulle nyt, kun mulla on se juttu, että jos mä soittasin tai laittasin viestiä. Siis se kuulosti siltä, että ei ole välttämätöntä, mutta jos sinulla on halua tai aikaa tai bla bla mahdollisuutta, niin laita. Mutta joo, heippa. Niin. Niin nyt siitä mä en osaa ajatella, että mä olisin tehnyt mitään pahaa.
Niin minä en ole myöskään semmoinen... Joo. Kiitos, kiitos. Mutta täytyy nyt sen verran sanoa, että jos näyttää, että minä olen tässä se hyvis, ei ole hyvistä eikä pahista, vaan tuota... Mutta justiin niin kuin oli näitä juttuja, että se heitti mut pellolle ja käski häipyä ja ottaa tavarat, että se oli nyt siinä. Sitten kun mä sain kyydin ja oli lauantai-ilta, niin minähän menin baariin ja ajattelin, että juon pään täyteen, että se oli nyt sitten siinä. Koska minä otin vakavasti, että jos se heittää mut pihalle, että se myös tarkoittaa sitä. Ja sitten eksyin jonkun luokse yöksi enkä kotiin. Mutta periaatteessa sehän ei kuulunut sille ihmiselle enää ollenkaan, koska sehän heitti mut pihalle. Niin, eihän se siitä asiasta voi olla mustasukkainen. Koska se sanoi, että se oli siinä. Nyt se ei ole sanonut niin. Vaikka mä oon yrittänyt kysyä, että no koska mä tässä menin käymään. Niin tota, niin onkin, niin munkin mielestä. Joo. Ja kyllähän se on asia on sillä lailla, että se on, sen itseluottamus ei ole kohdillaan niin kuin tässä niin kuin tämmöinen miehinen itsetunto ei ole suurimmillaan. Että mäkin mietin kyllä, että mitä mä oikein saan tältä suhteelta. Mä ajattelin, että tää on jotenkin semmonen turvallinen, pysyvä, mutta eihän tämä ole. Se on pysyvä. Ei, se oli niitä ihan ensimmäisiä kertoja, että mä en vielä tiennyt tämmöisestä kaavasta. Nyt mä oon nähnyt tämän jo niin monta kertaa, että se heittää pihalle. Se sanoo, että se oli siinä. Mutta sitten se ei kuitenkaan ollut siinä. Siis sitä on nyt tapahtunut niin monta kertaa jo, että on tässä 3 vuodessa nyt huomannut semmoisen kaavan. Mutta silloin alussa, toka kerta, siis se oli niin ehdoton, että se oli nyt siinä ja kaikki tavaransa piti ottaa sieltä pois ja että se oli näin. Niin silloin mä otin sen tosissaan vielä. Nyt mä en osaa ottaa sitä tosissaan. Mutta kesälläkin meni 2 kuukautta. Se ei ottanut minkäänlaista yhteyttä. Ei soittanut, ei viestiä. Minä yritin silloin ensimmäisen kerran tehdä niin kuin muut sanoo, että elää ota yhteyttä. Ootat, että se ottaa. No siinä meni 2 kuukautta, eikä se ottanut yhteyttä. Ja se on pirullista tuommoiset epäselvät. Mä en tykkää tuommoisesta epäselkeydestä. Onko mä itsestäni mustavalkoinen ihminen, että sitä joko ollaan tai ei olla. Ei sitä huvikseen sanota, että se oli nyt siinä, että painu pois, että se oli nyt tässä. Minä olen lukenut noita parisuhdejuttuja. Erokorttia ei oteta esille muuta kuin ihan äärimmäisessä tilanteessa. Ei niitä niinku huvikseen olla aina eroamassa.
jos haluaa olla, niin sitten selvitetään nämä epäselvät asiat ja kommunikoidaan. Ja tämmöinen on niin perseestä, että ei voi puhua. Ja eikö se itsekin tajua, että se on vähän naurettava. Suuttua sen takia, että kun en soittanut tai laittanut viestiä. Kyllä me ollaan puhuttu silloin alkuaikana, joo. Sekin on jännä, että se on maalta. Ja se on mua 16 vuotta vanhempi mies. Elikkä aika lailla kivikautinen ajattelutapa sille ehkä. En mä tiedä, miksi se näin nykyaikaisen naisen sitten on halunnut edes ottaa, vai ajatteliko se, että se pystyy muuttamaan mut itseensä kaltaiseksi, sille sopivaksi, vähän vanhanaikaisemmaksi. Se itse sanoo, että se ei halua mummoa, se haluaa nuoren naisen, mutta ehkä sen pitäisi sitten, no eihän minäkään mikään nuori os, mutta siis nuoremman. Mutta ehkä sen pitäisi sitten kuitenkin ottaa nuorempi nainen, jolla on kuitenkin jotenkin vanhanaikaiset ajattelutavat. Ja sitten kuitenkin se, että ei se kuitenkaan, se ei halua sitoutua. Sen mielestä on ihan hyvä, että meillä on omat kämpät. Ja tuntuu, että se on hyvin, niin kuin suku on tärkeä, sisarukset. Ja se esimerkiksi sanoo mullekin, että minä olen ventovieras. Mikä oli mun mielestä silloin, kun mä sen kuulin, niin mä olin niin, että leuka loksahti, että what? Me ollaan tunnettu 3 vuotta ja mä oon ventovieras. Okei, mä ymmärrän, että se tarkoitti sitä asiaa, että esimerkiksi jos se nyt kupsahtaisi tai joutuisi sairaalaan, niin silloin otetaan yhteyttä sukulaisiin. Minä olen ventovieras siinä tapauksessa. Mutta se oli vaan niin erikoisesti kyllä sanottu, että siitä jotenkin kuulosti sen, että kaikki muut kuin sukulaiset on ventovieraita. Siis sille ei ole ihan ajatuksenakin. Ja sukuun se ei ole ottamassa. Joku semmoinen sukuylpeys ilmeisesti. Kiitoksia. Kyllä tässä valossa ainakin ihan jees. Mutta joo. Se on niin jännä, kun välillä on semmoinen, tästä on nyt, no viikko sitten olin siellä illaistujaisissa ja lauantaina soitin. Ja se ei nyt enää, mäkin yritin kysyä sitä, että ollaanko me nyt erottu. Niin ei se siihen vastaa kunnolla, elikkä se ei halua ihan niinkään, mutta se sanoo aina tälle, että aika näyttää, asiat menee omalla painollaan, katsotaan nyt, että näin, en osaa sanoa nyt mitään, en jaksa puhua.
Jos asiat menis omalla painollaan, enkä minä olisi tehnyt mitään, niin sehän olisi loppunut jo 3 vuotta sitten. Niinpä, eli pitääkö mun nyt sitten ootella? Ootella taas sitten, niin kuin, että se näyttäisi jotenkin, että se oikeasti haluaa olla mun kanssa. No, sitähän jäämme sitten oottelemaan varmaan loppuiäksi. Ehkä emme ajattele koko asiaa. Teemme. Mä puhun kuninkaallisista. Teen vaan niitä asioita, mitä mä tykkään tehdä. No, ei ihan kaikkia asioita. Mutta... Joo. Nonni, eli täytyypä mennä tanssimaan tänään sitten. Se on vähän huono täälläkään Äänekoskella. Ei täällä ole hyviä paikkoja. Vai niin, että varamiespalvelu, niinkö? Että kun ei millään jaksaisi taas niinku... Toiseen ihmisen tutustuminen on niin äärimmäisen rasittavaa. Kai mä oon vähän introvertti ihminen kuitenkin, niin... Mutta ehkäpä tässä nyt ei kannata sitä miettiä, toisia ihmisiä eikä uusia suhteita eikä, mutta ei pian aloittaa mitään uuttakaan, no en voikaan, niin kauan kuin on epäselvä tilanne, niin. Mutta pitäisi se nyt vähän osoittaa jotenkin, että se haluaisi muuttua. Ei se ole periaatteessa niin kyllä näyttänytkään. Ei alun perinkään. Mutta kun se on semmoinen... Mulle tulee aina mieleen sitä, että se on semmoinen kauris. Tai semmoinen arka koira. Sitä ei pidä pelästyttää, kun se on semmoinen... Eikä se ole semmoinen, joka tulee. Se ei ole semmoinen. Mutta kuinka paljon rohkeutta vaatisi vaikka soittaa? Jos ajattelee, silloin kesälläkin meni 2 kuukautta, että ei mitään. Niin. Kyllä silloin täytyy olla melkoinen pupujussi. Ei pyyä. Ei pyyä. En ainakaan muista, että olisi pyytänyt, kun eihän se,
Ei, sehän olisi niin kuin nöyrtymistä. Se on, siinä on, ylpeys on iso ongelma siinä. Sekä sukuylpeys että semmoinen, että hänen nenille ei hypitä. Mutta kuitenkin on semmoinen joku arka pupu Jussi. Vaikka sanookin olevansa sukunsa johtaja. Jos niillä on pupu Jussi johtajana, niin kyllä mä sanoisin, että no ei hyvin mene niilläkään. Joo, minä olen aina väärässä. Ja minä olen tehnyt kaikkia pahuuksia. Se voi sanoa, kato, kun eihän se ei käy baarissa, se ei tota... Mä en oo... Mä en oo oikein voinutkaan olla mistään mustasukkainen, se ei mene mihinkään. Se juopottelee kotona. Sillä on tämmösiä, kuinka monta kaveria sillä on, joiden kanssa se soittelee. Ja useat näistä on yksinäisiä poikamiehiä. Mitäs se kertoo? En tiedä. Olen miettinyt semmostakin, että onkohan se ihan täys hetero. Ja voihan se ollakin näin niin kuin fyysisessä mielessä, koska se on kuitenkin landelta ja mitään muuta ei hyväksytä. Mutta entä jos henkisesti voi olla jotain muuta? Välillä tuntuu kyllä, että se joitakin kavereitansa rakastaa enemmän kuin aina pitää soitella. Se on justiin, se on niin, eikö ole tottunut siihen perheessä, että toista ei voi kehua. Ei se kehu mua. Minä joukailen siellä jo ihan livenä siinä sen eessä ja ei sillä oikeastaan ole minkäänlaista vaikutusta. Joko ei vaan osaa kehua, ei ole oppinut siihen perhe siis lapsuudessa, että ketään kehuttaisiin mistään asiasta, ainakaan ulkoisista ominaisuuksista. Mutta ei varmaan muutenkaan. Oho, mustarastas. Niin, miksi? Siksi, kun se ratkaisee rahalla kaikki asiat. Se ei ole ikinä ostanut mulle mitään syntymäpäivälahjaa eikä joululahjaa, vaan se antaa rahana. Okei, helppo ratkaisu ja se, että niinku, tavallaan ihan hyvä välttyy niiltä virheiltä, että ostaa jotain vääränlaista. Mutta silti se on aika semmoista
jotenkin kylmää. Että voisi niinku vähän edes miettiä jotakin. Kyllä se tietää, että mä tykkään hieronnasta. Antaisi hieromiseen lahjakortti. Ei. Niin, rahaa kai tässä on ratkaissut. Ja se, että se asuu meidän mummolla naapurissa, siellä landella. Mä oon itsekin yrittänyt miettiä, että mitenkä paljon vaikuttaa siinä se asuinpaikka ja ympäristö, että jos se muuttaisi kerrostalon sieltä vaikka, niin aika typerää kyllä siis minulta. Jos mä oon sen kanssa sen takia, että missä paikassa se asuu. Ei kai se ihan niinkään oo. Jos se jättäisi vaikka sen talon mulle, mitä ei tietenkään tapahdu, mutta niin kuin okei, joo. Kyllä mä tykkäisin olla siellä. Se on justiin niin ihana rauhallinen paikka. Niin. Joo, ja ei sitä aina voi selittää sille eikä järellä ymmärtää, minkä takia tykkää jostain ihmisestä. Mä alun perin mä tykästyn siihen justiin, kun se on semmonen metsätonttu. Semmonen. Mitenkä se nyt selittää? Ei ollenkaan kaupunki-ihminen, vaan just semmonen. En mä osaa edes selittää. Semmonen, joka tykkää metsästä ja luonnosta ja linnuista ja ruokkii kauriita ja semmonen. Siinä on joku energia. En mä tiedä, onko sillä enää sitä. Ja se on ehkä muuttunut vähän se mun ajatus. Musta tuntuu, että minä olen se, joka tykkää metsästä ja luonnosta kuitenkin enemmän kuin se. Sillähän se on ollut tämmöinen rahakysymys. Se näkee metsän rahana. Tai se on vähän niin kuin puutarhuri. Mutta puutarhuri kasvattaa vähän isompaa kasvia. Joo, ja sit sillä on semmonen. Sitä mä oon ihmetellytkin, että minkä takia se ei oo. En tiedä, tuleeko se vähän niinku, onko landella. Siis mä yritän ymmärtää sen ajatustoimintaa niinku tämmöstä. Jos ajattelee, ennen arvostettiin tämmöisiä niin kuin opettajia, apteekkareita, lääkäreitä, tämmöisiä niin kuin, ne oli semmoisia vähän hienompia ammatteja. Sitten oli maanviljelijät ja kaikki tavantallaajat. Mutta että näitä piettiin, ne oli vähän semmoisia arvostetumpia. Niin musta tuntuu, että sillä on semmoinen ajattelutapa edelleenkin. Sen siskot on sairaanhoitajia, lähihoitajia, veli on sillanrakentaja, mutta siis niinku sillä on näkee, että sillä on tämmöinen kiinnostus politiikkaan, poliitikkoihin, kaikki niinku mitkä on vähän parempi, vähän niin vanhoillinen nimenomaan. Se että itse asiassa se on nuorempi kuin sen veli, joka oli siltahommissa.
Mutta musta tuntuu, että se sen veli, joka on vanhempi, niin se on jotenkin ehkä uudenaikaisempi näissä ajatuksissaan kuitenkin kuin tämä nuorimmainen, joka hoiti vanhempansa kotona. Eli siihen on tarttunut vielä enemmän nämä vanhempiensa niin kuin ajatukset. Se nyt on yksi teoria sitten tietenkin, mutta ei, joo, eikä se ole, eihän mulla ei ole mitään semmoista. No. Niin. Ja se, että jos paljon, jos se on se jännästi se, no maalla ollut iso talo, iso tämmöinen sukutalo, paljon lapsia ja näin, paljon työntekijöitä. Se on se, se on jotenkin se sukujuttu on niinku tietenkin silloin tärkeämpi kuin mitä kaupunkilaisia ajattelee. Kaupungissa on nyt vaan se oma perhe, eikä niinku. Ja jotenkin, en minä tiedä. Kuitenkin sukuylpeys. En mä tiedä, ei meillä ole meidän perheessä semmoista. Ja se on varmaan eri asia, jos omistaa peltoa, siis maata, metsää, näin. Että se on se isompi semmoinen niin kuin jotenkin isompi yksikkö se, kuin mitä, että asutte kerrostalossa tai omaa kotitalossa ja tontti, joka on ostettu niin kuin myöhemmin. Ei ole semmoista sukujuttua siinä. Joo. Mutta kun nämäkin on semmoisia juttuja, että ei se ole niinku sanonut mitään, eikä se ole, enhän mä ole missään en ole opettaja, enkä apteekkari, enkä sairaanhoitaja, enkä politiikka ihminen, enkä mitään muutakaan. Mulla ei ole mitään semmoista, niinku, mitä se voisi sillä lailla arvostaa. Mutta mä, joo, sekin, että ollaan 3 vuotta tunnettu, no on mä sen veljet tavannut yhden siskonkin vahingossa, mutta se alun perinkin sanoi, että se ei halua siskoihin mua tutustuttaa, että kun ne aina pilaa sen kaikki suhteet. Mutta mistähän se johtuu? En tiedä. Mutta siis niin kuin, ei se ole puhunut mitään tämmöisiä asioita. Mä vaan yritän haistella sieltä rivien välistä ja sen ihmisen käyttäytymisestä. Että niin kuin, kun se on just semmoinen, että minä en tiedä, onko se lintu vai kala. Mikä on tosi ärsyttävää, koska ehkä se on jotenkin semmoinen, että se esittää toista kuin mitä se on. Tai ehkä se ei pidä mua semmosena. Siis se, en minä tiedä. Mutta joo, meillä se alusta lähti ja se meni tälleen, kun se ei. No just tämmöiset kaikki kommentit, että jos se sanoo, että mä oon ventovieras. En minä tollain sanois kyllä kellekään, kenen kanssa on seurustellut 3 vuotta. Elikkä se on periaatteessa, se on semmoinen muinaisjäänne. Sen ajatukset on niinku muinaisuutta.
Joo, ja semmonen justi, että ei ole niinku, ei oo tota, se jo, se on niin jännä, se on niin erilainen kuin se, mä seurustelin yhden kanssa vähän aikaa, joka oli tuolta eri suunnasta Landelta kanssa, mutta se oli jännä, että se niin, se heti otti niinku, että jotenkin siihen omaan piiriinsä näin niinku, että vaikea selittää, mutta siis niinku esimerkiksi se, okei, se oli vähän ahistavaa tavallaan sekin, että kun se heti suunnilleen viikon päästä, jo parin viikon päästä esitteli morsiamena joka paikassa. Mutta se niinku tavallaan justi, että se otti sen, että me, ja sano, että sillä oli jotain varastorakennuksia siinä, että tuohon voisi laittaa sulle semmoinen maalaustilan ja niin kuin näin. Jotenkin se otti niin kuin heti siihen, niin kuin, että tämä on myös sun tila. Okei, liian nopeata toimintaa niin kuin silleen sinänsä, mutta siis ajatus tuntui kuitenkin mukavalta. Tää on taas sitten ollut niin kuin jotenkin, että mut mä mietin, että kuinka paljon vaikuttaa just se, että se asuu tossa vanhempiensa talossa, joka on myös sen sisarusten entinen kotitalo. Se on niiden lapsille mummola. Et se pitää niin kuin vähän tämmöistä perinnetaloa siis niin kuin yllä. Että jos se asuisi jossain muualla, niin siinä ei ehkä olisi semmoista sukurasitetta. Eli se ei tavallaan ole vapaa ihminen. Mutta voi olla, ettei se haluakaan olla. Se on tavallaan niin kuin astunut siihen isänsä tilalle, mikä joo on. Se on olevinaan niin kuin nyt semmoinen suvun pää. Vaikka se on nuorin poika. Se ei ole nuorin lapsi, mutta tuota. Niin. Joo, ja se on mielestään se on niinku suvun johtaja. Mä olin sille niinku, että tarviiko suku jotain johtajaa? Eihän meillä ainakaan, mulla on siskoja. Niinpä. Mulla on siskoja ja veljiä. Ei kukaan olla toistemme johtaja, Herran tähden. Jos joku pitäisi meitä, siis okei, kyllä musta tuntuu, että nuorimmainen, joka on poika, niin saattaisi pitää, vähän pitää, että kuvitella. Se olisi kuvittelua. Eli se haluaisi siis vähän niin kuin nostaa itsensä jalustalle, vaikka kukaan muu ei pidä, että se vaan sattuu asumaan siinä talossa. En tiedä. Niin, kai se, jos se nostaa sen itsetuntoa tavallaan ajatella, että se on nyt siinä niin kuin isänsä tilalla.
Niinhän sitä luulis kyllä. Luulis, että jos on heteromies, heterogeenit, niin kyllä luulis, että enemmän on kimpussa. Ja sitten jos on ongelmia asian suhteen, niin sitten hoitaa ne ongelmat. Mutta ei. Ei ole edes halua hoitaa mitään ongelmia. Niin voisi ajatella, että silloin ei. No eihän kaikki ihmiset ei ole seksuaalisia ihmisiä. Oli hetero tai ei. On aseksuaalia, jotka ei joille ei ole seksi, ei ole millään lailla tärkeää. Ja sitten on varmaan on hiljaisempia ja kiihkeämpiä ja kaikkea siltä väliltä. Ja se, että jos niin kuin kannustaa toista, niin kuin, että voisitko mennä lääkärille ja jonkunlaista pilleriä sieltä mahdollisesti, että jos ikä tulee vastaan tai joku muu vastaava, niin asioitahan voidaan hoitaa, jos halua on, mutta miksi ei ole halua? Ja sitten, jos ei ole halua, niin sittenhän on platoninen suhde. Ja miksi sitten tarttisi olla mustasukkainen? Voidaanhan me olla vain ystäviä. Mutta miksei sitten voi olla edes ystävä? Miksi pitää olla mustasukkainen ystävä? Vaikka et halua edes pitää naista tyytyväisenä. Paljon minä olen tyytynyt. Niin. Ja se, että kun on, kyllä ihminen puhuu paljon, mutta sitten kun pitäisi puhua asiasta, niin ei voi puhua. Joo, voi olla, että on. Itsekin ajattelin, että pystyykö mihinkään tunnesuhteeseen enää. Siis kyseessähän on kuitenkin, että kaksi suhdetta on päättynyt siihen, että nainen on kupsahtanut kesken kaiken, niin monella varmaan yksikin semmoinen riittäisi, että ei pysty enää mihinkään suhteeseen sen jälkeen, mutta sitten voisi kyllä sanoa sen, että ei pysty. Aika epäreiluahan se on sitten niinku minua kohtaan, jos jos se tuntee, että ei pysty enempään, sepä se. Ja sitten kun on tämmöinen kuitenkin empaattinen
ihminen, niin ja toisella on ollut kuitenkin kovia kokemuksia, niin sitä ajattelee, että se saa säälipisteitä siitä. Joo, ja tässäkin tulee nyt ehkä niin paljon kaikkea. Siis musta on niin ihanaa, että voi puhua omista ajatuksistaan ja että voi... Se helpottaa mun olotilaa. Mutta tietenkin on vähän väärin puhua aina toisen ihmisen niin kuin, tai mistään intiimeistä asioista tai toisen ihmisen asioista ylipäätänsäkään. Mutta jos sitten ei pystyisi puhumaan mitään kellekään. Ja minä tietenkin voin puhua vain omasta kokemuksesta ja omasta näkemyksestä asiaan, että asioillahan on aina kaksi puolta ja että se, sen toisen näkemys voi olla sitten ihan jotain muuta. Toisen näkemys on se, että minä olen ihan kamala ihminen. Mutta sittenhän se on periaatteessa palvelus sille, jos mä haluaisin ajatella sen parasta ja minä olen niin kamala ihminen ja sillä on niin tuskallista olla mun kanssa. Niin sittenhän mä tekisin periaatteessa, ajattelisin sen parasta, jos minä en enää mene sinne, enkä soita. Joo, kyllä olen tyytymätön. Sitä on vähän niin kuin elänyt sillai puolinaisesti koko 3 vuotta. Joo. Joo. Kyllä minä olen tässä laittanut viestiä. Toivotellut hyviä unia ja koska mä ajattelin sen silleen, että jos se on semmoinen ihminen, joka haluaa mytiä siellä omassa marttyyriudessa, että voi minua reppanaa, että kun elämä kohtelee minua näin kaltoin. Ja mä ajattelin, että se ei voi täysin mytiä siellä, kun mä laitan sille, että hyvää yötä, rakas. Niin se ei voi mytiä siellä täysin siellä, että voi että se on niin kamala ihminen ja näin, että nyt minä, miten elämä minua kohtelee kaltoin. Ja sitten joku sanoo, että hyvää yötä, rakas, niin sehän järkyttää sitä suunnattomasti, että se ei voikaan muhia siellä omassa marttyyriliemessä. Varmaan sisaruksille, jos sanoo, no ei, minä tiedä, puhuuko se kellekään mitään. Mutta minähän se on se pahis.
Niin kuin se aina sanoo, siis asiahan meni sillä lailla, että minä menin sen luokse alun perinkin. Niin se joskus kaverillensa sanoo, että joka kysyy, siis se oli tämmöinen vitsi, että kun joku kysyy, että mitenkä se on saanut noin nuoren hyvännäköisen naisen, niin se sanoo, että se jätti etuove raolle. Että niin kuin näin helppoa se on, että ei muuta kuin jättää oven raolle, niin sieltä niitä vaan tupsahtelee. Itse ei tarvitse tehdä mitään. Mutta se on täysin totta. Eikä sen itse ole tarvinnut tehdä oikeastaan ikinä mitään. Kiitoksia kannustuksesta. Tämä auttoi paljon ja tämä kun työ kuuntelitte ja kaikkia, koska mä olin tänään taas kun heräsi aamulla, niin maassa. Eikä tämä keli auttanut kyllä yhtään siihen asiaan. Eilen oli hauskaa, mä maalasin ja popit oli täysillä ja joo, se musiikki kyllä piristää aina. Niinpä. Niin kai sitä voisi tehdä. Joo, tuulettomaan voi kyllä lähteä. Mä jotenkin kyllä tuo juopottelu ei oikein iske. Sitä paitsi kun se estää liikkumista. Voisi sitä lähteä kuskiksi tai... Jotenkin tuntuu, että se aina tuo liikkuminen on niin ärsyttävää, kun eihän mulla rahaa ole, että taksilla kulkea ja muuta, niin olisi niin helppo, kun pääsis tuolla liikkumaan omalla autolla. Tai sitten, jos mä lähden toiseen suuntaan, niin sitten siellä... Niinpä, niin voikin. Sitä paitsi yhden tai kaksi kaljaa voi juo ja silti voi ajaa ainakin niin kuin muutaman tunnin päästä. Joo, totta. Ja monesti on selinpäin hauskempaa. Jalka on joo. Jalka on parantunut ja siinä välillä tuntuu semmoisia naksauksia siinä polvessa, että varmaan jotain kiinnikkeitä semmoisia, jotka että sitä on hyväkin liikutella, että sillain, mutta on tanssinut ja no en ole tehnyt mitään semmoista kovin rajua, että en ole kyykkyjä tehnyt enkä hyppinyt renkaiden päälle eikä ei mitään semmoisia äkkinäisiä juttuja, mutta olen kyllä venytellyt ja kaikkea, että ei missään asennossa. Niin, selvinpäin löytää. Totta.
Mutta en minä nyt ole mitään etsimässä, että kunhan vaan. Mutta on se kiva nähdä vähän ihmisiä ja jutella jonkun kanssa, kunhan ei nyt koko ajan jauha tämmöisiä omia ongelmia, kukaan ei jaksa semmoista kuunnella kyllä, mutta joo, ja sitä paitsi tyypillisiä keskusteluja, mitä on tälleen jonkun tuntemattoman kanssa, että missä oot töissä? Ootko sinkku? Siinäkö ne on ne tärkeimmät, että miksei voi kysyä, että onko sulla unelmia? En mä tiedä, onko mullakaan unelmia. Saahan spagaatti. Niin, nimenomaan. Joo, se oli se yksi tyyppi, joka sanoo, että jos et lähde syömään, niin et ole ainakaan hetero. Joo, muistan. Huhhuh. Mutta nyt on kyllä niin pitkät tarinat ollut, että joo, me ollaan molemmat. Paljon se kello on, sehän on jo noin paljon. Nyt mä jumitin tähän teidän kanssa, mutta joo, oli kiva jutella. Kiitoksia neuvoista ja kuuntelusta. Tämä oli oikein mukavaa. Samaten sulle, Mia ja tenori siellä. Hyvät viikonloput. Ehkä minä lähden tästä johonkin suuntaan. No niin, palataan taas. Heippa.